Tänään meillä Konekellarin podcastin vieraana on tuosta naapurikopista siepattu Dei Sirius, joka tekee Konekellarille radioshowta Rave Frequency. Mä sen jo pieleen, tämä alkoi todella hyvin tämä jakso lähetys tällä kertaa. Morjesta, minkälainen päivä sulla on käynnissä? Morjesta ja kiitos kun pyysitte mukaan tähän, niin ihan hyvin menee, kiitos tälle maanantaina nyt pidemmän työpäivän jälkeen tässä pääsee vähän hengähtämään ja juttelemaan mukavia toivottavasti. Yritän käyttäytyä suhteellisen lempeästi maanantain kunniaksi. Olet muutaman noita meidän Rave Frequency juttuja saanut tehtyä. Siinä oli vieras esiintyjä, mutta ensimmäisen kun olen ollut pari kertaa loopilla läpi, se iskee muuhun hirveän hyvin. Mutta mä oon 43-vuotias, eli hieman ikääntynyt ehkä jollain muotoa konemusiikin maailmassa. Jotkut ovat sitä mieltä, että se on keski-konemusiikin maailmassa. Onko sun setti tehty 40-vuotiaille vai nuoremmille? No se on toivon mukaan tehty ihan minkä ikäisillä tahansa, että tietysti itsekään en enää ihan parikymppinen ole, mutta toivon, että iskee myös sinne ihan niihin nuorempiin kuulijoihin. Ja toki sitten varmaan enemmän omankin ikäluokan transe-rakastajia löytyy sitten, kehen iskee. Että toki siellä on niinku transea ja teknoa, sitten vähän hardimpaakin soundia nyt viime aikoina ehkä mennyt enempi maku siihen, että myös pitää olla vähän nopeampaa BPM:ää, mutta on tarkoitettu kyllä ihan kaikille, jotka konemusaa fiilaa. Minkä ikäisiä tyyppejä käy sun livekeikkoja kuuntelemassa? Pystyykö sä sitten seuraa siellä tekkeen takana sitä, että minkä ikäiset sinne tanssilattialle tiensä löytää? No ehkä pääasiassa, jos ihan niin kuin aika puhtaita transebileitä on, niin tietysti ehkä enempi painottuu sinne niin kuin ne, ketkä on silloin nuorempana sitä myös fiilannut ja tulee sitten sinne mukaan, mutta siis kyllä ihan nuorempaakin porukkaa löytää, että toki toivotaan, että sitä löytäisi myös enempi transen pariin ja tällä hetkellä tuntuu, että ainakin Euroopassa on kovassa nosteessa uudelleen, mutta että Suomessa ehkä sitä vielä niin kuin isointa piikkiä odotellaan tässä, että uutta tulemista, mutta kovasti toivotaan, että tulee. Mä kyselin etukäteen tutulta, että mitä teille tulee mieleen Siriuksesta, niin muutama antoi ymmärtää, että en noussut tyhjästä, mutta eihän se nyt näin sun kuitenkaan ole. Eikö se ole kuitenkin jonkin verran taustalla tekemistä, että voi päätyä DJ Orionin Niina Tampereelta tyyppiseen asemaan? Joo, tämä oli aikamoinen yllätys itsellekin, että pyydettiin esimerkiksi tähän mukaan, että elokuussa sitten Tampereen tavara-asemalla pääsee sitten vetää pienen transe-tykittelyn siellä, että oli ihan huikea homma ja tosiaan itse siis ihan pienestä asti on kyllä tämä niin kuin konemusiikki ja transe ja alun perin joku Eurodance sieltä jostain Saksan satelliittikanavilta jäänyt hyvin vahvasti oma musiikkimaku menee sinne suuntaan. Ja 2018 olen ihan ensimmäisen nauhoitetun settini tehnyt ja sen tuli just lähetettyä tähän Orionin ohjelmaan, missä otettiin vastaan näitä kuulijoiden omia miksauksia ja sitä kautta niin kun lähti se innostus siihen, että okei, tätäkin voisi kokeilla ja tuli sitten jonkun ajan päästä sitten itsellekin hankittua tämmöisen kontrollerin, niin pääsi sitten nauhoittelemaan settejä, että ehkä tässä nyt 5 vuotta on sillä näitä vähän pidempiä settejä tullut nauhoitettu, että ei tämä ihan ehkä tyhjästä, mutta puhdas harrastus toki ollut. Nyt on onneksi 3 vuotta tässä nyt päässyt vähän keikkailemaan, niin kyllä siistiä. Jätän väittää, että moni miesartisti on tullut paljon nopeammin esille ja heistä ei ole ehkä tullut samanlaista, en mä sano, että se on vähättelyä, mutta ehkä enemmän sellaista niin kuin kyräilyä ja kyseenalaistamista, että kuka toikin nyt sitten on. Näkyykö se jossain sun tekemisessä, että ihmiset suhtautuisivat eri tavalla siihen, että tekkien takana on jotain muuta kuin ehkä se perinteinen transea soittava mies DJ? No, en ole ainakaan itse sitä niin kuin ihan suoraan, että ei ole mitään niin kuin paha tultu sanomaan, että, tai muuten, että ihan on kyllä fiilistelty, mutta että varmaan just enemmän täällä teknon ja transen saralla on sitten niin kuin naispuolisia DJ:tä myös, että tosiaan transessa se on vielä ehkä aika vähemmistöä täällä Suomessa, mutta joo, onhan se aika miesvaltaista kyllä, että ja myös kuulijakunta, mitä näkee ehkä keikoilla, niin se on yllättävää kyllä, että ehkä enemmän sitä miehiä on siellä transebileissä. Miksi näin on?
En tiedä, että itse on ainakin kyllä aina tästä musiikista tykännyt ja toki ainakaan nuorempana ei ehkä hirveästi ole niin intohimoisia tämän genren kuuntelijoita ollut sitten esimerkiksi ystäväpiirissä. Nyt ehkä viime vuosina sitten löytänyt tämmöistä tiettyä porukkaa, joiden kanssa tämä asia jaetaan. Mutta joo, vaikea sanoa, että onko se, että en osaa ehkä vastata tuohon, että minkä takia miehillä, että tämä nyt ei kuitenkaan semmoista niin raskastakaan musiikkia, että jollain ehkä, jos on vähän tämmöistä raskaampaa musiikkimakua, niin sieltä esimerkiksi jotain psyken puolelle sitten ehkä helppoa siirtyä ja tietysti joku tämmöinen nyt ehkä hard techno, sekin semmoinen ehkä luontainen siirtymä, mutta en osaa nyt sanoa, että minkä takia sitä olisi enemmän miesten makuun. Kun mä mietin jotain 90-luvun lopunkin bileitä, niin jos porukka lähti johonkin bileisiin, missä ehkä sukupuolijakauma oli tasaisempi, niin kyllä silloin suht teini-iässä ja nuorta aikuista, niin se porukka, joka ei välittänyt ehkä niinkään paneutumiskäyttäytymisestä, niin ne lähti paljon rennommin konemusabileisiin, kun sitten taas osa jengistä lähti johonkin toiseen suuntaan. Että onko siellä sitten ollut vaan sitä, että sinne on hakeutunut tietyn tyyppiset henkilöt ja se on ollut tavallaan myöskin heille turvallinen skene. En mä nyt halua sanoa, että ne on mitään ninjaläjiä, ei todellakaan konemuseessa ei ole sitä ilmiötä ollut ainakaan mun silmissä, mutta jonkin samantyyppistä sellaista halutaan olla rauhassa ja nauttia musiikkia miehiä, jolloin ehkä sitten taas ei sinne hakeudukaan muita ihmisiä niin helposti sen äärelle. Joo, voi siinä olla ihan perää, että yleensä reiveihin mennään, että siellä todellakin saa olla just oma itsensä ja mennään sen musiikin takia, yhteisöllisyyden takia. Että ollakin joku ystävä, kuka oli ensimmäistä kertaa vaikka jossain tämmöisessä tapahtumassa vasta aikuisemmalla iällä, niin sanoi, että aijaa, että täällä ei niin kuin tosiaan tanssita keskenään, vaan niin tanssitaan sinne eteenpäin. Ja sanoi, että niin, että no, tämä on tämä meininki, että kaikki on tässä musiikin takia yleensä, että onhan se ihan erilainen kulttuuri kuin tämmöinen armi yökerhossa, että saa tosiaan olla rauhassa. Mutta onko siinä nyt ollut vähän sitä, että se on jäänyt jotenkin pienemmän porukan jutuksi joissain maissa, koska eihän konemusiikki ole maailmalla sama asia kuin Suomessa. Maailmalla näkee bileissä paljon enemmän naisia yleensä ottaen kuin miehiä, mutta Suomessa se on niin kuin ollut omankin havainnon mukaan päinvastoin se tilanne. Olen vaan sitten mietin, että onko se Suomen skene jäänyt jotenkin semmoiseksi miesvoittoiseksi vaan sattumalla, tai että se ei välttämättä kerro mitään musiikista eikä genreistä eikä kulttuurista, että se on vaan vahingossa käynyt niin. Ja ehkä se nyt lähinnä näissä niin kuin, ehkä enemmän puhtaus- ja transebileissä on oma huomio, että on niin kuin näin, että kyllähän sitten näissä muissa enemmän, jos on teknoa ja psykeä ja näin, niin kyllä niissä sitä aika tasaista jakaumaa ja on varmasti muuttunutkin tämä, että ei se nyt ole enää niin sitten ehkä selkeätä, että Otaksun, että sinua saa kutsua nais-DJ:ksi, vaikka se nyt on ehkä turha lisä, koska DJ-artisti on DJ-artisti sukupuolesta riippumatta, mutta saako nais-DJ olla yhtä rauhassa dekkeen takana kuin miehetkin? Olen kyllä saanut, että näissä bileissä, missä on käynyt soittamassa, niin on kyllä hyvin kivaa porukkaa, että hyvin on kunnioitettu rajoja. Ei ole minkäänlaista häirintää ollut kyllä tähän asti. Yleensä samaa kuuluu vuosien ajan, ja kun on tutulle sanonut, että se on hyvinkin turvallinen ilmapiiri ja sopii kaikille, niin kaikki ei vaan suostu uskomaan sitä. Onko konemusiikilla jotenkin Suomessa hämyisempi maine kuin mitä sillä pitäisi olla? Varmasti on, että kyllähän tästä on vuosien saatossa maalailtu hyvinkin ehkä vääränlaista kuvaa, että toki kaikenlaista kulkijaa siinäkin mahtuu, mutta siis se, että ei ole niin kuin lähes ikinä ollut, missä on itse ollut mukana, niin ei ole mitään häiriökäyttäytymistä, että se on niin kuin ihan uskomatonta, että Suomessakin on sellaisia illanviettopaikkoja, missä ei ihmiset törvällä humalassa ja se on kyllä siksi aivan ihanaa, että on tämmöisiä hetkiä, että saa olla niin kuin oma itsensä silleen vapautuneesti nauttia vaan siitä musiikista ja ystävistä ja se on semmoinen pieni hetki sitten, milloin voi karata arjen huolia. Sen kuulostaa sellaiselta, että sehän olisi perhe-elämää viettävälle ihmiselle ihan täydellinen. Sä voit mennä tanssiin täysiin, ottaa ilon irti ilman päihteitä
ja mennä seuraavana aamuna vielä duunia ja heittää skidin kerhon matkalla. Jos tarpeeksi aikaisin alkaa bileet, niin sitten se on ihan täydellinen, että on kyllä kuullut viime aikoina, että kovasti toivotaan, että alkaisikin nämä tapahtumat aiemmin, että ei olisi niin kuin ihan pitkälle yöhön, ja toki ainakin ulkomailla sitä enemmän onkin, että tämmöistä niin kuin päivällä alkavia tapahtumia, että kyllähän sitä jonkin verran nyt Suomessakin, mutta edelleen taitaa kuitenkin enemmän sinne iltaan yöhön painottua. Vastustaako jotkut ihmiset sitä muutosta, että siitä tulisi vähän liian keskiluokkaista siitä tekemisestä, jos bileet alkaisikin 7 ja päättyisi ennen puoltaväältä jo hyvissä ajoin? Joo, se voi olla tietysti, että sitä profiloituu enemmän vähän kypsempään kuulijakuntaan sitten, mutta en osaa sanoa, että jos hyvin saisi markkinoitua tämän asian, niin varmasti myös nuorempikin väki sinne löytäisi, että ehkä nyt ylipäätänsä on haaste, että miten löytää nuoret kuulijat sitten ja saada heidät rakastumaan tähän genreen samalla lailla, mitä meidän ikäiset sitten silloin nuorempana tehneet. Käykö Gen Alphan edustajat konemusabileissä? Zoomerit ainakin käy, sen mä tiedän, mutta käykö nämä nyt pikkuhiljaa täysikää kohden tulevat Gen Alphan tyypit, niin löytääkö niitä tuolta transebileistä laisinkaan? No varmasti jonkin verran, mutta varmaan aika vähäisissä määrin, että sitä nyt tässäkin, kun esimerkiksi näistä Resonation Finlandin residenttinä tässä jotain tapahtumia ollaan tehty, ja niin kun siellä on tietysti myös esimerkiksi teknoa, että ei ole pelkästään transia, mutta toki aina transapainotteista, mutta kyllä sitä niin kun, sielläkin on ollut ihan näitä nuorempia, mutta tietysti vähemmissä määrin, että kyllä se vielä pitäisi tavoittaa sitten isompikin porukka. Mitä se vaatisi? Vaatiiko se sitä, että konemusiikista tulee enemmän TikTok-feimejä tyyppejä vai mitä siinä pitäisi tapahtua, että se konemusiikin hyvä lämminhenkinen kulttuuri menisi sinne seuraavillekin sukupolville? Joo, kyllähän heidät pitää tavoittaa niin kun, ja saada tietysti sellaisia tiettyjä tyyppejä siihen sitten promoamaan sitä, jotka on myös tätä nuorempaa sukupolvea, että jotenkin sitä kautta varmasti, että olisi helpommin lähestyttävää. Mutta kyllä näitä niin kuin isojakin, mitä nyt vaikka tuotu Maddixia sun muita Suomeen tässä hiljattain, niin on sieltä niin kuin varmasti löytänyt nuorempikin polvi tätä. Nähnyt, että kuinka siistiä tämäkin on, että toivon mukaan vielä tavoitetaan sitten isomminkin. Onko siinä monesti käynyt niin, koska TikTok-kulttuuri tavallaan suosii miksauksien, remixauksien tekemistä, mashuppien tekemistä, että se tavallaan on tehnyt siitä tietyn tyyppisestä konemusiikin omasta jutusta liian arkista, että se ei ehkä enää kuulosta siltä, että miksi joku lähtisi klubille kuuntelemaan sitä, mikä soi perus TikTok-videon taustalla. Voi olla tuotakin, että siinä pitäisi ehkä saada myytyä heille se tunne, mikä siinä niin kuin on, kun olet siellä tapahtumassa, oikeasti se niin kuin yhteisöllisyyden ja semmoinen rakkaudellinen ilmapiiri siellä. Et kun niin kuin vaikka menet sinne yksin, niin aina et tunne, tai siis koskaan et tunne olevansa täysin yksin, että siellä ollaan siinä niin kuin fiilistellään yhdessä ja aina näkee hymyileviä kasvoja ympärillä, niin se on vaan sellainen, sitä ei voi niin kuin selittää, että se pitää kokea. Yritä selittää, koska mä oon yrittänyt selittää ja mä en onnistunut siinä hirveänkään usein, niin käykö sä bileissä yksin? Totta kai kun sä menet artistina paikalle, siinäkin tietyllä tapaa yksinolo on, mutta käykö sä ihan bileissä itse myöskin kuuntelemassa niitä? Siis kyllä ainakin aikoinaan on myös yksinkin joskus käynyt, että ei ole siitä, että olisi aina pakko jonkun kanssa mennä. Että toki viime aikoina enemmän painottunut näihin, missä sitten itsekin ollut soittamassa tai jotenkin järjestämässä, mutta se, että aina on niin kuin ollut kyllä semmoinen helppo mennä tämmöiseenkin tilaisuuksiin yksin, että toki onhan se aina kiva, että jos on siellä joku kaveri, jonka kanssa sen niin kuin voi alusta loppuun asti jakaa, mutta yleensä sitten pääsee uppoutumaan siihen musiikkiinkin, jos vaan just vaikka rohkenee sinne ensimmäistä joukossa vaikka tanssilatteelle ja siellä on silmät kiinni fiilistellä. Siinä niin kuin unohtaa kyllä arjen huolet. Minun pakko kysyä, pystyykö se teijänä pääsee siihen samaan fiilikseen? Saavutatko siellä sen sellaisen transtilan, sen tilan, miksi sitä nyt halukaan kutsua, että tavallaan on vaan läsnä ja itsekin on yksi niistä musiikin kuuntelijoista, vaikka samanaikaisesti on se, joka vastaa siitä?
Osittain pääsee, mutta kyllä sen huomaa, että siinä on kuitenkin aikamoinen fokus, että miten nyt seuraava vaihto menee ja minkä biisin siihen ottaa ja tuleeko jotain efektikikkailuja tai muuta. Että siis kyllä siinä pyrinkin aika silleen, mitä nyt pystyy, että mahdollisimman nopeastikin miksaamaan, että siinä on tavallaan sitä koko ajan jotain niin kuin tekemistä, mutta totta kai siis fiilistelen ja varsinkin jos siinä on niin kuin kuulokkeetkin päässä, että se on niin kuin bileet siellä niin kuin tosi hyvin vielä kuulen siinä, niin se on, että kyllä ja ei, että en ehkä nyt semmoisen transsitilaan, koska pitää olla fokus siinä että ei vaan biisi lopu kesken ja sitten musiikki loppuukin, että siinä mielessä tosi kivakin välillä sitä käydä ihan vaan kuulijana, että oikeasti saa siihen pelkkään kuuntelukokemukseen sitten keskittyä sen koko illan, mutta ilman muuta se on ihanaa, että voi niinku niitä omia lempibiisejä sitten jakaa niille muillekin ja nähdä, että ne toimii. Se on kyllä paras tunne. Olin kerran Damissa pienellä klubilla. En muista mitä kello oli, kyllä se taisi olla suhteellisen paljon ja yhtäkkiä vaan setti loppui kesken ja osa jengistä jatkoi tanssimista, jos oli silleen, mitä täällä tapahtuu. Mulla joku sellainen vaisto, että kävikö jotain pahaa DJille. Ei, DJ oli vaan saavuttanut sen sentilan niin paljon, että hän oli ihan itsekin siellä fiiliksissä ja järkyttyneenä, kun musiikki loppui, että mitäs tässä tapahtuukaan. Niinkin voi käydä ja siitä tuli kyllä raikuvat aplodit hänelle. Harvoin on näitä tilanteita tosielämässä, kun voi sanoa, että everyone clapped, mutta se siinä tapahtui. Että kyllä se herätti mulle myös sen ajatuksen siitä, että tämä on skene, jossa ihmiset arvostaa, saat tehdä virheitä, saat olla ihan kuka tahansa. Että ei ole niinku sellaista negatiivista ilmapiiriä, eikä kukaan käy syyttelemään, että mitäs helpottaja varten DJ nyt oli vähän liian itse fiilistelyissä. Sä saat sen kuulostaa kuitenkin siltä, että siinä on tietynlainen työmoodi sulla samanaikaisesti päällä. Onko se työtä? No kyllähän se jollain tavalla on, että on se tosi hauskaa työtä ehdottomasti, mutta se, että toki kyllä vuosien varrella nyt vähän tullut sitä rentoutta siihen, mutta kyllä varmasti kaikki vieläkin aika paljon jännittää ne esiintymistilanteet siinä. Totta kai alun jälkeen se yleensä sitten lähtee sujumaan ja pääsee siihen flowhun. Ja varmasti tämäkin nyt sitten, kun enemmän vuosia menee ja keikkoja takana, niin se helpottaa sitten ja toisilla se sitten tulee enemmän luonnostaan. Että itse en ole ikinä ollut semmoinen, että haluaisin siihen palokeilaan, että tämä on vain niin rakkaudesta musiikkiin lähtenyt ja sitten kun ajattelin, että haluan laittaa biisejä pötköön, että ei tarvitse Spotifysta aina odottaa, että milloin se vaihtuu ja että jos vaikka lähtee lenkille ja näin, niin haluan, että mulla on sitä musiikkia, niitä mun lempibiisejä siinä. Niin sen takia tämä niin kun joskus ajattelin, että olisi kiva tehdä DJ-settejä ja opetella sitä hommaa, niin sitten se on tuonut tähän, että ehkä joku muukin on tykännyt sitten niistä, mitä on omaksi iloksi tehnyt aikoinaan. DJ, joiden kanssa on saanut keskustella. Heistä monista huokuu se, että ei halua olla huomion keskipisteenä, mutta dikkaa tosi paljon siitä, kun saa ihmisille tuotua iloa. Onko sulla se sama, että olisi hirveän kiva, että sun ei tarvitsisi olla siinä esillä, mutta kuitenkin samanaikaisesti tulee tosi hyvä fiilis siitä, kun saa kaikki tanssimaan ja olemaan täysillä läsnä. Joo, kyllä juuri näin, että onhan siitä saa kyllä niin hyvän fiiliksen, että se ehdottomasti peittoo sen kaiken jännityksiä ja stressailu, mitä siinä saattaa olla sitten etukäteen. Että. Miten sä jännitit ja stressaat? No se vaan on aina semmoinen esilläolo on vähän jännä tilanne ja sitä, että miten nyt, jos on vaikka, ei ole niin tutut soittimet tai jotain, että miten tämä nyt teknisesti vaikka, että tuleeko jotain mukia ja onhan niitä tullut ja ei ole siitä ehkä ristiinnaulittu toivon mukaan. Mutta ainakin, että se on ihan ihmiseltä ihmiselle nyt tämä ja että ei ole ainakaan mitään pre-recorded sets, että ainakaan vielä ei ole keneltäkään tullut vaatimusta, että tämmöistä pitäisi ehkä sitten jossain tuolla maailman isommilla lavoilla sitten on tällaiseltakin, mutta kysyn julkisesti uudestaan, että mitä sä siis stressaat siinä? Varmaan niitä, jos tulee virheitä, totta kai sitä stressaa ja ylipäätänsä siis kun ei ole niin luontevaa itselle, että olla siinä niin kuin ihmisten edessä, että on se niin kuin edelleenkin vähän jännää. Että totta kai siis voi helpottaa se, että mä niin kuin vaan keskittyy vaikka niihin soittimiin, niihin biiseihin, mä oon niin kuin siellä tavallaan omassa maailmassa.
että jaan sen muiden kanssa, mutta se on mulle itselle semmoinen vähän niin kuin turvaverkko siinä, että olisi eri asia, jos vaikka olisi jossain puhujana tai tämmöisenä, että mulla ei olisi siinä mitään muuta kuin tavallaan oma itseni antamasta itsestäni muille. Totta kai tuossakin paljon annetaan itsestä muille, että se on tämmöinen, jos on jännä, että sitä jännittää vähän ja se ei ole niin luontevaa, mutta sitä nyt kaipaa aina tietyn väliajoin, että saa sen tietyn rushin siitä. Se on jännää, kun sen on päässyt kokemaan, että totta kai sitä haluaa lisää sitten myös. Miksi totta kai sitä haluaa lisää? Ei kaikki halua sitä lisää. No ei varmaan kaikki, mutta että jos se on semmoinen, mikä tuntuu, että nyt tämä on niin siisti juttu, niin totta kai semmoista haluaa myös tehdä uudelleen sitten. Siisti juttu, että haluaa tehdä lisää, mutta sitten samanaikaisesti siitä tulee alkustressiä ja jännitettä ja en nyt tiedä, että ahdistaako se ajatus silloin, kun mä teen itse stand-upia. Mulle ei tullut esiintymisjännitystä, mutta mä oon poikkeuksellinen ehkä aivokemialta, niin sen suhteen. Mutta mä ymmärsin, että moni muu koomikko nautti siitä, että pääsi sen pelon yli. Niin onko sulla se sama, että siitäkin tulee oma rushinsa, että saa aloitettua tavallaan? Kyllä, joo, ehdottomasti. Ja varmaan se, että kun nuorempana varsinkin, että on kyllä hyvin ujo tai tämmöinen introvertti ja edelleenkin jossain määrin, niin se niin kuin, että ei olisi ikinä uskonut itsestä, että musta olisi tämmöiseen, niin totta kai se on aina semmoinen huikea itsensä ylitys, että pääsee sinne ja jotenkin joskus ihan hyvinkin suoriutuu näistä, niin tuleehan siitä niin kuin ihan jäätävä semmoinen voittajafiilis sitten ja hetken sen jälkeen, että mitäs tässä nyt tapahtukaan ja toivottavasti joskus setti nauhalla, että kuulee, että mitä siellä tuli kanssa soiteltua, kun kyllä se on aika semmoinen niin kuin siinä ollaan niin jossain muussa tilassa sen aikaa ja sitten vasta niin kuin palaudutaan, että mitäs oikein kävikään. Että se on vaikea selittää, että se vaan pitää myös kokea, jos haluaa tietää, mitä se sitten. Ja totta kai eri ihmisillä on eri kokemus, mutta se on jännä aika ristiriitaista varmasti. Mutta puhuit, että jos olisi jossain massiivilavoilla kansainvälisesti esiintymässä, mitä siellä tulee vaatimuksina ja tuntuu, että sulla on jonkinlainen kunnianhimo tuossa tekemisessä myös mukana terveellä tavalla, niin mitä se vaatii sitten DJ:ltä? Sen kuitenkin pitää tänä päivänä hypätä kameran eteen, sen pitää olla TikTok, Insta-tyyppi jollain tasolla ja muuta, niin pystyykö se heittäytymään myös kaikkiin niihin muihin rooleihin, mitä sen DJ:n tavallaan pitää tehdä? Kyllä tässä nyt yritetty jonkinlaista, että varmasti sitäkin voisi vielä lisää treenata, ja jos jotain konkareilta hyviä vinkkejä tulee, niin ilman muuta ovat tervetulleita. Että totta kai semmoinen, jos siihen saa sen tietyn rentouden ja semmoinen tietyn itsevarmuuden, että tässä niin kuin, tai ei ota itseään liian vakavasti. Ehkä se on se, että vaatii sellaisen tietyn asenteen kyllä siihen, että siitä niin kuin sitten suoriutuu, että totta kai se aina niin kuin helpottuu sitten, mitä useammin pistää itsensä likoon sitten. Musta tämäkin haastattelu ensimmäinen ikinä, niin onhan tämä aika jännä tapaus. Et se on ketään sen mukavampaa kuin minut tähän, pahoittanut siitä. Moni toimittaja kysyy kysymyksiä ja menee eteenpäin ja mulla on pahana tapana jäädä jumiin. Mä tykkään haastaa tuosta asiasta, tuosta itsensä vakavasti ottamisesta ja muusta. DJ Orion oli just meillä vieraana aikaisemmin ja mulla ei ainakaan missään vaiheessa Twitterillä sitä fiilistä, että hän ottaisi liian vakavasti itseensä, vaikka tekeekin todella isosti asioita. Miten sä itse suhtaudut Orioniin? Sä oot ollut kuitenkin alun perin hänen lähetyksensä kuuntelija ja noussut sieltä tietyllä tapaa liikkeelle ja nyt menossa hänen bileisiinsä soittamaan. Miten sä näet hänen niin kuin roolin tässä kaikessa? Joo, tosiaan itsekin kuuntelin edellisen jakson ja huvitti, että tässä lopuksi sitten mainittiin muun muassa näistä vakikuuntelijoista ja ketkä sitten lavalle pääsee, niin tähän oikein hyvää jatkumoa sitten, koska tämmöinen tuuri kävi, että nyt sitten kyseltiin mukaan. Mutta joo, siis Orionilla on ihan valtava merkitys ollut sekä tietysti oman uran osalta että monen muun kotimaisen artistin, että ihan valtaisa kiitos sinne ja se, että on tosiaan annettu semmoinen platformi niin kuin myös ihan taviksille antaa niin kuin omia näytteitään seteistä tai näillä toiveilla, että vähän tätä niin kuin omaa
musamakuakin sitten saanut sinne muiden kuultavaksi ja tullut sitä kautta ehkä ihmisten tietoisuuteen. Ja missä on jotain semmoista, mitä ei ole kauheasti täällä varmaan tapahtunut aiemmin. Että onhan tämä ihan mahtavaa, että tämmöinen tyyppi, joka aidosti haluaa niin kuin muille sitä hyvää, että ei nosta itseään siinä niin kuin esiin niin paljon, että siinä on niin kuin enemmän nämä kuulijat osassa näissä ohjelmissa sitten. Ja juurikin tämä, että hän niin kuin hyvin epätavallinen varmasti radiopersoonakin sitten tällä persoonallaan siellä, mikä sitten ihmisiä saanut sitten kerääntyä yhteen. Ja on hienoa olla tässä porukassa kyllä mukana, että vuosia tässä on ollut kuitenkin jo kuuntelijana. Yksi Orionistoista, joilla nimellä WhatsApp-ryhmän henkilöt itseänsä kutsuvat, ja menit nimellä Niina Tampereelta tuossa Orionin viime lähetyksessä, missä julkistettiin osallistumisesi Homecoming-bileisiin. Siitä tuli jotenkin todella lämmin fiilis, semmoinen hyvin kotoisa olotila. Muutenkin konemusiikissa on semmoinen kotoisa olotila. Miksi ihmisillä on se mielikuva, että se on jotenkin kamapäissään bilettämistä ja muuta, vaikka enemmän se on semmoista jopa suhteellisen, sä voit bilettää täysillä, mutta olla silti niin kuin rennosti mun mielestä, ja se tapahtuu vain konemusiikin äärellä. Varmasti tässä tämmöinen niin kuin historia painaa vielä isosti, että koska on kuitenkin aina ollut tietty alakulttuuri, mikä sitten, jos siitä ei ole tavallaan tarpeeksi tiedetty, niin sitten se on helppo tuomita. Että vaikka toki niin kuin nyt vaikka EDM on hyvin mainstreamiksi silloin vuosia sitten tässä tullut, että sitä kautta ehkä myös niin kuin transen teknon puolellekin sitten on uusia kuulijoita sieltä löytänyt. Ja tietysti nyt vaikka hard techno on varmaan tämä uusi EDM tällä hetkellä, tuntuu siltä, mutta joo, se on aina, että jos ei siitä niin kuin ole itse kokenut sitä, jos ei sitä tunne, niin totta kai se on helppo sitten johonkin tiettyihin mielikuviin perustaa sitten nämä omat ajatuksensa. Mutta se on, nyt kun tietysti on ollut täällä vähän enemmän tässä niin kuin sisällä ja tietää, miten niin kuin kiva meininki ja että tosi monia tietää, ketkä ihan täysin streittinä siellä niin kuin bilettää ja että se on vaan sen musiikin takia ja sen yhteisöllisyyden takia, kun sinne tullaan, niin se on vaan jotain niin hienoa, että itsellä ehkä niin kuin ei ole sillä tarvetta, että nyt alkaa käännyttää semmoisia, jotka tätä ei ymmärrä, niin tietysti toivon, että tulee avoimin mieleen sitten uusiakin ihmisiä katsomaan, mutta tietysti, että jos on se tietty asenne, niin ei se sitten välttämättä helposti muutu siitä, että jos ei itse uskalla sitä tulla kokemaan, mitä se voisi parhaimmillaan olla. Teet Konekellarille radioshowta, teet paljon muutakin. Olet menossa Orionin isoihin bileisiin esiintymään, kierrät muutoinkin bileissä esiintymässä. Mitä seuraavaksi? Mitä ensi vuonna tai muutaman vuoden päästä tulee tapahtumaan Siriuksen uralla? Joo, se onkin hyvä kysymys, että totta kai ihanaa, että on tullut näin hienoja mahdollisuuksia, että sanotaan, että en olisi niin kuin ikinä uskonut tai edes uskaltanut toivoa tämmöistä, mitä jo tähänkin asti, että toki tämä on niin kuin ihan vielä harrastuksena itsellä ja todennäköisesti nyt pitkälle sitä harrastuksena meneekin, että tietysti se vaatisi sitten jotain paljon isompaa breikkaamista ja sitten olisi varmasti sitä omaa tuotantoa paljon, mitä sitten isot starat siellä soittelisi ja näin, että se olisi varmaan, että itse niin kuin tämä on ollut tosi kiva, että on silloin tällöin ollut keikkoja ja totta kai on muutakin elämää ja päivätyö ja näin, että se ei niin kuin, ei ihan joka viikonloppu sitten pystyisikään keikkailemaan silleen realistisesti, mutta se on just hyvä, että on joku asia, mitä odottaa. Siihen pystyy valmistella, fiilistellä sitä etukäteen ja toivon mukaan jälkikäteenkin sitten että menipäs kivasti ja olipas kivat bileet. Mutta toki toivon, että pääsee ympäri Suomea ja toki jos nyt tulisi vaikka ulkomaillekin joskus mahdollisuus, niin ilman muuta mielellään lähtisi sitten vähän laajentamaan ympyröitä, mutta sanotaan, että aika niin kuin päivä kerrallaan, ja näissäkin ilmeisesti niin kuin näkyy, että silloin 2018 on tosiaan ihan ensimmäisen kerran soittimiin koskenut, että siitähän on kuitenkin vierähtänyt useampi vuosi, niin kuin, ja nyt
mitä sitten siitä kaikesta on seurannut. Esimerkiksi tämä elokuinen sitten mahdollisuus, niin on tämä sillään, ei sitä koskaan tiedä, että mitä mistäkin sitten seuraa, että aika upeita juttuja, mutta voi joskus kestää näissä, että niin kuin asiat sitten menee oikeasti eteenpäin. Konekellari. Mitäs arki Niina saa tästä DJ Siriuksen elämästä? No, hyvinkin paljon voimaa ja energiaa ja vastapainoa, että mä ihan päivittäin, ellei nyt ole joku ihan poikkeus, niin etin uutta musaa ja fiilistelen lemppareita, että aina, niin kun, aina on kyllä jotain uutta sitä projektia, että joko näitä omia settejä tai keikkoja tulossa ja niihin liittyen tai jotain tämmöistä, että se niin musiikki on kyllä hyvin läsnä päivittäin, että kyllä se on, niin kuin, ja jos työt antaa myöden, että siinä samallakin kuuntelee vaikka sitten musiikkia, että saa siitä virtaa, ja kotityötkin menee paljon kivemmin, kun on välillä vaikka kuulokkeet korvilla ja tulee sieltä pauhaa transet ja teknot. Niin Tiedätkö, että kotityötä voi tehdä ilman, että kuuntelee samalla musiikkia? En tiedä sellaisia, tai siis en omasta kohdasta, että mielellään kyllä on siellä aina vähän motivaatiomusiikit pyörimässä. Mä hyppään vähän taaksepäin. Sä sanoit siitä, että mikä on nyt tuloillaan oleva, että puhutaan, että se on vähän hardimpaa se tyyli. Se kuuluu ehkä sunkin radioshowsta läpi, se tietty hardimpi ote siinä. Mikä siinä kiehtoo? Joo, sen pitää olla semmoista, mikä saa mut itse liikkeelle, että se niin kun lähtee vähän hytkymään ja että saa oikeasti liikkeelle, että mä aika pitkään silloin alkuun se oli, että 138 BPM uplifting trance, että se on se ainut oikea, niin sitten kun siinä vähän sai laajennettua ja ehkä vähän tuonne teknomankin puolelle, niin sitten huomasi, että ei tämä nyt huonoa tosiaan ole, että sitten niinku huomasi, että kyllä siihen semmoinen tietty, sitten kun BPMiä vähän lisää, että esimerkiksi vaikka nyt vähän nopeuttaa näitä muita lempibiisejä, niin siihenkin tulee semmoinen tietty drive lisää, niin kyllä se vaan niin kuin pikkuhiljaa, että aina vähän eteenpäin, että en ole vienyt siellä missään 200 BPM:ssä, mutta ei sitä koskaan tiedä, että mennäänkö niin tiukkaan sitten, mutta ylipäätänsä niin sillä itsellä on aina tämmöinen tietty melankolisuus näissä niin kuin melodioissa ja tämmöinen ollut se mun happy place, että en ole hirveän semmoisen iloisen transen ystävä ollut koskaan, että se on se tietty, oli sitä transea teknoa, mutta siinä on se melodia on tosi tärkeä ja että se on just semmoinen, osuu siihen tiettyyn omaan makuhermoon, että se varmaan paistaakin siellä, että semmoinen tietty tunnelma. Ja mä oon itse verrannut sitä joskus siihen, että Ruotsissa ihmiset on iloisia ja siksi niiden musiikki breikkaa maailmalla ja Suomessa kaikki hautoo vähän itsemurhaa ja siksi musiikki kuulostaa vähän ahdistavammalta. Mikä siinä melankolisuudessa houkuttelee? Miksi se vie sut happy placeen? Joo, se on aina ollut itsellä, että en tiedä, se vaan niin kuin viehättää omaa korvaa, että se on tosi vaikea, että se vaan on oma maku ollut niin kuin aina. Että en osaa kyllä sanoa minkä vuoksi, mutta näin se on ollut ja ehkä tulee olemaankin, että liian iloinen, niin se ei sitten saa minua iloiseksi. Mutta jos miettisit, että sä asuisit jossain toisessa paikassa Eurooppaa, otetaan nyt vaikka tämä Espanja esimerkiksi, missä itse satun kämppäämään, vaikuttaako se siihen mielialaan, miten asioihin suhtautuu, jos olisikin auringonvaloa jopa liikaa tarjolla, niin olisiko sitten se musiikkikin ehkä vähän iloisempaa? En usko, että omalla kohdalla olisi sillä merkitystä. Että jotenkin mulle tämä niin kuin konemusiikissa, niin se on ehkä siitä lähtien, kun oli nuorena joskus jotain Tieston kokoelma levyä sitten siellä kuunnellut jossain iltalenkillä kannettavasta CD-soittimesta. Niin siitä voi sitten laskea vähän ikää, niin silloin muistan olla iltalenkillä siellä ja kuunnella jotain Suburban Trainia siellä ja miettiä, että vitsi sit kun on aikuinen ja pääsee jonnekin tuonne kokemaan tämän niin kuin muiden kanssa, niin vitsi, että se on niin kuin siistiä, niin ehkä tämmöinen tietty niin kuin paluu siihen fiilikseen, että niin kuin sen musiikin pitää olla semmoinen, että sitten tulee aina vähän semmoinen fiilis, että on jossain niin kuin siellä
pimeässä luolassa muiden kanssa niin kuin kuuntelemassa näitä ja sitten tulee sellainen olo, että ei vitsi, että tämä on niin siistiä. Tämä vie niin kuin todellakin siitä arjesta pois. Onko se musiikki sulle nostalgiaa samalla? Varmasti osittain, että kyllä itselläkin jotain klassisempaa transea tai reworkkeja sitten sieltä vanhoista biiseistä, niin on paljon soitossa, että siellä on se tietty, just se vuosituhannen vaihteen transe, niin onhan ne melodiat ihan huikeita ja se on semmoista, niin kuin siinä todellakin sukelletaan sinne pitkälle matkalle, niin kuin, että mihin kaikkeen tunnetiloihin se vie sitten, kun pääsee siihen syventyä. Että toki niitäkin nykyään on sitten lähdetty enemmän tekemään sitäkin, niitä vivahteita näissä, mutta onhan se aika erilaista sitten silloin ollut, mutta kyllähän siitä ehdottomasti tykkään niistä sen ajan melodioista ja kaikki, jos on vähänkin viitteitä sinne, niin totta kai se sitten ehkä nousee omalle soittolistalle helpommin. Mutta joo, voi olla, että siinä on joku tietty tämmöinen nostalgia sitten, että jotenkin ja sitä sitten haluaa päästä jakamaan myös sit näille nuoremmille, että hekin saa kokea sitten, miltä se on tuntunut. Elämä oli vielä ennen 9/11 ja suhteellisen paljon. Ei se ehkä oikeasti parempaa ollut, mutta se tuntui mukavammalta, kun media ei ollut vielä keksinyt 247 uhkakuvien myymistä lukijoillensa. Maailma tuntui paljon rennommalta. Kyllä, on asiat muuttunut. Välillä on ihan hyvä, että laittaa hetkeksi uutiset kiinni ja keskittyy vähän johonkin muuhun, niin elämänlaatu paranee kyllä huomattavasti. Tuleeko sun artistin nimi kuitenkin tästä sun tietystä stressaamisesta ja jännittämisestä? Niin jo, tämä ei ole niin kuin serious, se ei siihen liity yhtään, vaan tähän niin kuin ehkä Sirius-tähteen. Ja siis tämä alun perin joku mun partionimi, kun olin joskus ehkä luokalla ihan hetken aikaa, niin siellä piti partionimi keksiä, niin se oli Sirius. Ja tästä on sitten tämmöinen muunnos, että se talo, niin se sieltä jostain kaukaa tullut, niin ei ole ehkä sen isompaa merkitystä ollut ainakaan silloin, mutta voihan siitä vetää, että onko se sitten alitajuisesti ollut jotain, että se on jotain taivaan kirkkaampia tähtiä kenties. Ja samalla myöskin partiossa ollaan siellä metsässä pimeydessä, mihin hirveän usein konemusiikista saa mukavan rytmin ja temmon tekemiseen. Ja itselleni ainakin, en tiedä osaksi edes pelätä pimeätä hirveän hyvin, mutta jos mulla on musiikkia korvilla, kun mä liikun pimeässä, niin se on jotenkin paljon rennompaa se tekeminen. Voisin kuvitella, että partiossakin elämä olisi rennompaa konemusiikin tahdissa. Joo, varmasti, että tällaisen nyt jäi sinne hyvin, hyvin lyhyeksi lapsena, mutta tästäkin partiosta tuli mieleen vaikka muun muassa, eikö Orionkin täällä isolle partiojoukolle ole metsässäkin pitänyt bileitä, että siellä on kyllä partiolaiset saanut nauttia hyvästä musiikista myös. Mitä kaikkea DJ pitää ennen iltaa ottaa huomioon mielialoista ja muista ja mahdollisesti paikalle tulevista ihmisistä ja miten ne saada tanssimaan, etc. Niin mitä kaikkea sulla päässä edes liikkuu ennen setin aloittamista? Toki siinä yrittää sitten katsoa iltaa, että jos nyt ei ole ihan ensimmäisessä slotissa, että millaista, millaista porukkaa ja mitä edelliset soittaa, että mikä saa porukan liikkeelle ja totta kai nyt yrittänyt katsoa biisejä valmiiksi, mutta että se ei ole koskaan semmoinen kiveen hakattu, että tämä setti nyt on se, mikä soitetaan. Että ilman muuta siinä pitää katsoa, että miten sitten mikäkin toimii, että onko nyt vaikka vähän tekimpää vai toimiiko tämmöinen melodisempi. Ja tietysti on ne jotkut tietyt biisit, mitä vaikka haluaa välttämättä soittaa, niin yrittää ne sinne sitten mahduttaa myös, mutta että ilman muuta siinä pitäisi myös sitten lukea sitä yleisöä ja sinne sitten vähän sen mukaan ohjata, että mikä toimii. Mutta totta kai sitä silläkin niitä omia suosikkeja sen hetkisiä, mitkä saa itsensä liikkeelle. Se on tietysti aika tärkeää, että näyttää sen, että sitä rakastaa ja sitä fiilaa, että en pystyisi kuvittelemaan, että soittaisin DJ-setin sellaisia biisejä, mitkä ei mua itseä aiheuta mitään positiivisia tuntemuksia, niin toki siis voi tämmöistä jotain taustamusiikkisettiä joskus nauhoitella jotain hitaampaa ja näin, mutta muutoin niin pyrin siihen, että ne on semmoisia uudempia tai vanhempia löytöjä, mutta ne varmasti sillä hetkellä sitten on niitä, mitä mä haluaisin itsekin kuunnella ja tanssia. Ja tietenkään kaikki omat lempparit eivät toimi tanssilattialla, niin pitää valita semmoista, mikä
oikeasti siellä sitten tanssittaisi. Ja totta kai siis miettiä, että millaista porukkaa sinne voisi tulla, että mahtaisiko joku tietty biisi, että mennäänkö vaikka klassikkovetosella enempi, että olisi jotain tuttua vai voisiko sitä pistää ihan täysin uutta tuotantoa sitten, uusia julkaisuja sinne, että totta kai tämmöisiä vähän miettiä, mutta ei nyt ehkä sen enemmän hirveästi sitä, että miten se yleisö, että se sitten muotoutuu illan aikana, että mitä siitä tulee, mitä siitä setistä sitten tuleekaan, niin se on aina vähän jokaiselle sitten yllätys. Hyvä vastaus. Mä jäin jumiin jo siihen kohtaan, kun sä sanoit, että haluat soittaa teoksia, jotka saa sut tanssimaan. Miksi pitää tanssia? No siitä tietää, että biisi on hyvä. Se oikeasti haluan, että siinä on sellainen drive, mikä pistää mut liikkeelle, niin jos se mut pistää, niin kyllä mä uskon, että jonkun muunkin sitten siinä kohtaa. Mä jankkaan nyt itseäni, mutta miksi sä haluat tanssia? Joo, voisi varmaan syvällisemminkin pohtia, mutta kai se on, että tanssin kautta tulee sellainen tietty vapautuminen. Se erottaa siitä, että nyt niin kuin tässä tehdään jotain semmoista tosi kivaa juttua, että nyt ei tarvitse keskittyä niihin vakaviin tai tylsiin asioihin. Että toki vaikka kotitöidenkin parissa voi oikein hyvin tanssia, kun on ne hyvät musat siellä korvilla, mutta siis varmaan juuri tämä, että se on, sit kun ollaan siellä bileissä, niin totta kai itsekin siinä haluaa niin kuin fiilistellä sitä muiden kanssa, että me ollaan siinä yhdessä reivaajina, vaikka itse on siinä sillä hetkellä dekkien takana, mutta toki muiden settien aikana sit mielellään kyllä siellä tanssilattialla sitten fiilistelen, että olisi se vähän tylsäminen reiveihin, jos mikään ei tanssituttaisi, että onhan se juttu, että siellä niin kuin ihmisten kanssa fiilistellään, että vitsi onpa kivaa ja tekee mieli tanssia ja siinä niin kuin pääsee johonkin ihan muihin ulottuvuuksiin kyllä sitä myötä. Se tanssi sulle työkalu kertoa itselle, että nyt saa olla vapaalla? Ehkä tietyllä tapaa. Enpä tätä nyt ajatellut aikaisemmin, mutta nyt kun kysyt, niin ehkä se on niin kuin, kun on hyviä biisejä, alkaa tanssituttamaan, se on niin kuin muistaa, että elämässä on tämä kevyempikin ja iloinen puoli, jos olisi vaikka jotain huolia sillä hetkellä ja muita vastuut painaa ja näin, niin se on sitä vastapainoa, mitä tarvii. Siinä niin kun on ihan eri lailla varmasti läsnä, kun tulee sellainen fiilis, että musiikki vie mennessään. Tämä on ollut viimeisin teos, joka sut on yllättänyt sillä, että se laittoi sut tanssimaan. Mikä on ollut tällainen löytö nyt viime päiviltä? Joo, nyt on kyllä moniakin hyviä biisejä ollut, mutta tuossa kävin yhdessä Twitch-striimissä pystyvaihdon porukalla vaan terkkuja, niin siellä olisikohan tämä David Forbesin Time to Burn Stormin remixi, niin siinä on aika tiukka remixi siitä. Onhan se orkkiskin hyvä, mutta se ainakin varmasti pisti tanssimaan. Miksi se biisi saa sut tanssimaan? No siinä on vaan hyvä drive ja tietysti nyt tällainen niin kuin klassikkokin, että se on niin kuin tuttu melodia siinä, niin kuin varmasti sitä on monia versioita ja aiemminkin tanssinut, mutta toi oli ainakin hyvin sellainen tiukka uudelleenversiointi siitä. Se kappale saatteli sut siihen sun omaan happy placeen, jonne sä haluat myös saada varmastikin keikalla kaikki läsnäolijat myös. Onko se shared happy place se kokemus siellä, kun sä oot dekkien takana? On ehdottomasti, että en osaa sanoa muuta tilannetta, missä voisi niin kuin tuntea semmoista yhteisöllisyyttä ainakaan. Tai nyt itsellä kokemuksia nyt tässä on viime aikoina, niin se on kyllä ehdottomasti semmoinen, että toki aina ei ole vaikka satapäistä yleisöä, että jos siellä on muutamakin, mutta kun hymyilevät kasvot näkee sieltä tai vaikka että silmät kiinni fiilistelee, niin se on, silloin tietää, että jotain on tehnyt oikein, että joku omakin valinta, että jollekin muullekin se iskee sitten, niin se on niin siistiä. Eli se vähän nuorempi versio sinusta, joka oli siellä iltalenkillä kuuntelemassa kannettavasta CD-soittimesta Tieston kokoelmalevyä, olisi varmaan suhteellisen tyytyväinen siihen, mitä teet tänä päivänä. No se versio ei olisi ikinä ajatellut, että musta tämmöisiä voisi olla, mutta varmasti olisi hyvin yllättynyt ja varmasti tyytyväinenkin. Loppuun siis
kysymys, jota mä olin etukäteen miettinyt, mitä mä haluan sulta kysyä. Ikä ei ole hirveän ratkaiseva asia mun mielestä missään. Ihminen on nuori tai vanha sen mukaan, mitä hän tavallaan valitsee olla. Joku sanoo, että joku lähtee myöhäisemmällä iällä hakemaan itseänsä ja paljon tällaisia erilaisia uratarinoita ja harrastustarinoita. Mikä sut sai lähtemään siihen tekemiseen? Niin kuin sanoit, se nuorempi versio sinusta ei olisi ehkä uskonut, että se on edes asia, mitä sä voisit olla tekemässä, niin mikä sai sut hyppäämään, että hei, I can do this, I want to do this? Niin, mulla on aina vuosien varrella ollut tämmöinen, että aina jos on vaikka kavereita käymässä, niin mun on ollut pakko ehkä valita niitä biisejä sinne, mitä kuunnellaan, ja toiset on sitten kuunnellut iloisempana tai ei niin iloisina, mutta se on ollut tarve siitä lähtien. Mä muistan, että pistää ne musiikit sinne ja valita, ja ehkä kun näitä on silloin jo nuoruudesta fiilistellyt aika ehkä itsekseenkin, niin sitten se on ehkä tässä vaan niin kuin tullut sitten vahvempana, että itse sitä haluaa myös muille niin kuin näitä omia hyviä löytöjä, että vitsi, että kuunnelkaa, että miten hyvä biisi, että fiilaan tätä. Mutta ehkä tämäkin on semmoinen jonkunlainen itsensä ylittäminen, että niin kuin uskaltaisi lähteä johonkin tämmöiseen. Mä muistan, että mä joskus jonnekin työpöydälle kirjoittanut jotain, että haaveita, niin siinä luki, että DJ-hommat. Ja tämä on siis ollut joskus kuitenkin vuosia ennen kuin esimerkiksi tuli tämä, että Orionin ohjelmaan otettiin näitä miksauksia, niin että jollain tavalla ehkä sitä on manifestoinut sitten, että eihän sitä silloin niin oikeasti ajatellut, että tästä mitään tulisi, mutta kyllä sillä näköjään jonkunlainen voima on sitten, että se on siellä ollut alitajuisesti ja sitä kohti sitten tietämättäänkin ehkä niin kuin sit mennyt. Että onhan se aikamoista heittäytymistä sillä vaatinut tosi niin kuin sillä itse oppineena ja vasta vuosien jälkeen niin kuin enemmän saanut sitten joltain DJ-tutuilta sillä jotain vinkkejä, että kiitos näistä kaikille vaan, mutta se, että ei ole silleen, että joku olisi siinä, että olisi niin kuin vierestä ollut katsomassa ja opiskellut, että ihan sitten vaan syvään päätyy, että mitäs näitä nyt käytetäänkään. Niin. Se on hyvä tarina, se on tarina, se on tosi tarina. Se on varmaan osa syy siihen, miksi Orion haluaa Niinan Tampereelta ottaa mukaan Homecoming-bileisiin. Loppuun vielä mainitsit, että olet manifestoinut ehkä tämän polun itsellesi, niin jos nyt saisit sit manifestoida sitä polkua eteenpäin, niin mitä siellä voisi olla? Varmaan sitten jonkun vuoden päästä toivottavasti olisi sitten enempikin tämmöistä ihan omaa tuotantoa sen kuulosta, mitä haluan sillä hetkellä, mikä maistuu parhaimmalta, että se olisi tämmöinen, millä sitten enempi vielä aikaa pitäisi löytyä. Nyt on ollut kaiken muunkin osalta tosi kiireistä, mutta eiköhän sekin, kun ottaa asiakseen, niin siinäkin kehitys sitten vielä. Tämä olisi ehkä semmoinen seuraava. Ja tietysti näitä keikkoja sitten, että johonkin vielä isommille lavoille joskus toivon mukaan. Onko vielä jotain sellaista tapahtumaa lähitulevaisuudessa tulossa, minne tässä vaiheessa olisi mahdollisuus mainita, että olisi hyvä jengi lähteä liikkeelle, vai onko se nyt sitten nämä kesän bileet Tampereella, mitä kannattaa mainostaa lopussa? No tässä nyt ainakin on kiirastorstain Helsingissä tulossa tämä Resonationin bileet. Siellä tulee Hollannista René Blaze, pitkän linjan legenda ihan tehnyt uusia tuotantojakin jatkuvasti, että niin kuin hyvin pinnalla edelleen, niin kova hänet saada ekaa kertaa Suomeen ja itsekin siellä sitten line-upissa, mutta sieltä ainakin transea löytyy. Kiitokset vuolaasti Niinalle ja Siriukselle tästä. Konekellari.